Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Suomen automarkkina on ollut todella kovissa vaikeuksissa jo pidemmän aikaa valitettavasti. Toivotaan kovasti, että tämä alkanut vuosi 2015 tuo käänteen ja automyynti alkaa taas vetää ihan joka saralla. No, iloisia tarinoitakin löytyy. Yksi niistä on pieni merkki Japanista, Suomen markkinoilla pieni nimittäin Mitsubishi, joka on onnistunut muun muassa vuonna 2014 kasvattamaan myyntiä oikein rutkasti. Menestyksen avaimena on ollut laajentunut mallisto ja tietenkin hyvät tuotteet. Menestyjiä ovat olleet ennen kaikkea kaksi Citymaster-mallia, tämä ASX ja sitten isompi Outlander. Outlanderista kiinnostava ja hyvin myynyt versio on ollut hybridi tai ladattava hybridiversio PHEV, ja Kaaran tietojen mukaan monet tuon PHEVn hankkineista ihmisistä ovat olleet kyllä tuohon autoonsa hyvin tyytyväisiä. Autollahan voi latauksen jälkeen ajaa monia kymmeniä kilometriä pelkän sähkön voimin ja silti on sitä tilaa ja kokoa tarjolla. Tämän ASX:n vahvuus on ehdottomasti hinnoittelu etuvetoisena ja 117 hevosvoimaisella 1,6-litraisella bensiinimoottorilla varustettu ASX irtoaa edullisimmillaan karvavajaa 20 000 eurolla. Ja se on kyllä houkuttelevaa, koska auto tarjoaa kumminkin aika kivat tilat. Tavaratila on 429 litraa, laajentaminen on helppoa, myös takaa löytyy hyvät tilat ja edessä mahtuu matkustamaan ja ajamaan kaksi raavasta miestä oikeinkin hyvin. Eli kaiken kaikkiaan hyvä tarjous, täytyy sanoa. No, mallistosta löytyy toki tietysti muitakin vaihtoehtoja. Löytyy 1,8-litrainen turbodiesel, jossa on 116 hevosvoimaa, ja sitten malliston huipulta 2,2-litraisella turbodieselmoottorilla varustettu diesel-automaatti nelivetoyhdistelmä, joka on varsin mielenkiintoinen eritoten sen takia, että se on Suomen edullisin tällainen vaihtoehto, jota markkinoilla on. Hintaa on 32 300 euroa ja sitä ei voi kyllä sanoa kovin pahaksi, kun puhutaan tosiaan diesel-automaatti- ja nelivedon yhdistelmästä. Tähän ASX:ään on tarjolla yhteensä 4 varusteluvaihtoehtoa ja tämä kyseinen varusteluvaihtoehto on se kallein, joten täällä on prameasti nahkasisustus tarjolla. Ja tietysti kunnon soitin ja kaiutin, joka löytyy sitten, tai lisäboosteri, joka löytyy tuolta tavaratilasta. Kiva asia on se myös, että löytyy kattoikkuna vakiona ja sitä kautta tänne sisätiloihin saadaan valoa myös näin pimeään talviaikaan. Tässä kyseisessä autossa on tuo pienempi dieselmoottorivaihtoehto yhdistettynä 6-loviseen manuaalilaatikkoon. Nyt on aika lähteä sitten kokeilemaan, että miten tämä yhdistelmä toimii tuolla ajossa. Minulla oli ilo ajaa noin vuosi sitten tällaista Mitsubishi ASX:ää dieselautomaatti nelivedon yhdistelmänä. Tuo kyseinen auto tuolla 2,2-litraisella dieselmoottorilla, joka tuottaa maksimissaan 150 hevosvoiman tehon ja 6-lovisella automaatilla ja sitten oikein mukavasti toimivalla nelivedon yhdistelmällä oli kyllä positiivinen kokemus. Kun tässä ASX:ssä saa hyvän ajoasennon, täällä istutaan korkealla, näkyvyys on hyvä, peilit on hyvät ja ohjaustuntuma on kiva. Samoin alusta toimii aika kivasti tällaisissa vaikeissakin talviolosuhteissa, niin kerta kaikkiaan tuolla autolla oli kyllä todella mukava ajaa. Siinä oli sellaista miehekästä tunnelmaa ja vielä kun auton ulkonäkö miellyttää ainakin minua, niin tykkäsin kyllä kovasti tosta autosta. No, valitettavasti ei voi sanoa samaa tästä 1,8-litraisesta dieselmoottorista ja manuaalivaihteiston yhdistelmästä tässä ASX:ssä. Nimittäin meno on kyllä aika puutunutta ja vaatimatonta, jos ei olla tuolla parhaan väännön alueella, ja se on kierrosluvulta 1750 kierroslukuun 2250, eli hyvin kapealla alueella. Eli täytyy olla hyvin tarkka vaihtojen suhteen ja oikealla tavalla käyttää keppiä, jotta ollaan siellä parhaalla väännön alueella. Mutta tietysti sitten siinä tapauksessa, kun tuo vääntöalue on hyvä ja
ja käyttää keppiä oikein, niin silloin tämä meno nyt on ihan raikasta. Eli kyllähän tämän kanssa niin kuin toimeen tulee. Pientä opiskelua se vaatii alkuun, ja varsinkin kaupunkiliikenteessä, niin sanotaan, että 1 ja 2 väli, niin siinä saa olla kyllä tarkkana kadun kulmissa. Aika paljon tulee ajettua kyllä tällä autolla 1, koska jos liian aikaisin vaihtaa 2, niin kerta kaikkiaan tämä ei mene yhtään mihinkään ennen kuin sitten kierrokset nousee riittävästi. Eli en kyllä itse suosittele tätä, vaan automaattivaihteistoa kaikkiaan autoon suosittelevana. Ja sitten vielä kun tuo dieselautomaatti 4-vedon yhdistelmä on niin mukava, niin suosittelen kyllä ehdottomasti, että vaikka tämä auto tällä paremmalla varustelulla maksaa täysin saman verran, 32 300, niin ihan minä tahansa päivänä itse valitsisin samalla hinnalla, 32 300 euron hinnalla, tuon vähän huonommin varustelun, mutta dieselautomaatti 4-vedon yhdistelmän. Kun olet pieni merkki, täytyy löytää uudenlaisia tapoja lähestyä ostajia ja tarjota jotain, jota ostajat arvostavat. No Suomessa, kun autot maksavat paljon, halutaan tietenkin mahdollisimman laadukas auto mahdollisimman edulliseen hintaan. Ja tähän saumaan on Mitsubishi iskenyt omat tuotteensa ja myös onnistunut siinä, joka tuo vuoden 2014 myyntikasvuluvut osoittaa. ASX tarjoaa kohtuullisella hinnalla paljon hyviä ominaisuuksia, samoin tekee Outlander ja uusi mielenkiintoinen Space Star pikkuauto, josta sitten löytyy Suomen edullisin automaattivaihteinen versio. On myöskin varsin mielenkiintoinen tuttavuus, kannattaa käydä siihenkin tutustumassa, jos pikkuauto on mielessä. Uskon, että Mitsubishi tällä mallistolla tulee pärjäämään myös vuonna 2015 aika kivasti Suomen markkinoilla. Ja sitä seikkaa edesauttaa ihan varmasti se, että Mitsubishi on ainoa japanilaismerkki, joka tarjoaa autoihinsa 5 vuoden takuun. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi